Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Stone-pelisarjan pariin. Elikkä viimeksi tosiaan päästiin sieltä asunnosta pois ja nyt olisi tarkoitus vissiin lähteä tuonne Smoky Possumiin. Niin mennään tuolta Story ja Continue, niin päästään sitten... Kuka tos malisee? Heads off, Stone. Your band, remember? Bännet, miksi? Nyt. Don't act stupid. Get out, furball. Okay. Hey, I've changed, cocky. Porttikielmoisa. Joo. Yeah, I've missed you too, cocky. It's good to be back. Cocky, eli toi on cocky. Get out. En mene pois. Haista ite. Mennäks puhun näille. Moro, mites menee äijät? Pelkkiä lintu. Tai naiset, miehet, kumpia te niin. Eläimiä ootte? Eläimiä. Saaks musiikkia vaihtu? Siinä on sama taulu seinällä kuin katsotaan. Hip-hoppi. Oops. Kyllä. Ja nää on vissiin oikeita musiikkeja, mitä tähän videoon, tai siis peliin on tehty. Mikäs on ruokalista? Saaks tää? Ei saa. Eiks sinne voi tullu? Ei voi tullu. No, mennään nyt puhuu sitten ilkeelle papukaijalle, tai mikä sä oot. Hey, I'm looking for... What? A falcon? Have you seen Alex? Spit it out. If I had, I wouldn't tell you, Stone. Okei, miksi et kerro? Someone trashed my flat. I can't find Alex anywhere. Kukahan toi Alex on? And I got a call saying Alex is gone. And you come for a drink? Hard dash. Fucking listen here. Okei. Make you help. No niin. Don't you fucking threaten me, Stone. This is not my... Yeah, it is. See, I found a matchbox on our floor. It said Smoky Possum, and we weren't here. Now, I'm not leaving until you tell me what you know. No need to steal them. Told to leave. I'm not helping you. Ugh, aren't you the leader around here? I'll call devil if you wreck the bar like Jos Alex ei halua nähdä sitä. Jättästi nyt ei ihan kauheasti tuu videolle noin mopoilijoitte. Se on suututtanut se jollain lailla. Devilille siis soittaa. Tehän me... Mitäs nyt? Puhutaanko me noille? Pitää vissiin. Vähän se devil on. Ajatteko te devilei? Joo. Mikä taulu? Green Envy. Näyttää joltain röntgen kuvalta. Nyt on taas pistetty tupakaksi. Sisällä ei saa polttaa. On kyllä hienoa tauluja. On kyllä. Aika paljon tauluja. The Hole. Hole. Ah, niin siis se on vaan niinku... Onks okay. Alex hey, niinku taidemaalari? Look, I'm sorry about before. Do you wanna play like old times? No niin, lähe pelaa mukaan. Sehän oli maalannut sen siellä kotonakin sen yhden niin taulun. Oli muuten, joo. Se on joku... Tuu nyt pelaa mun kanssa. Älä oo tommonen möksypussi. Nyt ruokalista. Mennään se sitten. Puhuu sillä. Yeah, thanks Detective Stone. Lucky I have the upgrade copy here. It's just not put up. But she's been noticing Furball. Furball? Furball. It's been a rough as guts day. Quick drink and then I'm out of here. Cookie. You're not giving up, are you? I'm a Seamus, mate. You're my lead. A what? Ah, never mind. Give me a drink and I'll leave. Okay, Furball. One drink, Stone. But if you screw around, you're out. Miten mä pystyn tällä skruuvaa? Cocktail vai beer? Mennään tiukoille. Ooh, Furball's feeling classy. So, what's the mood? Necroni. What dude? Dude. Oh, hell, that's a cocktail. Okei. Okay. En tiedä miten. Dude. Saiks se? Sai. Se kaataa. Eiku se on siinä pöydällä jo. Se vaan on putsaa vinaan jotain lasia. Okei, okay, se oli nopea. Nami. Oho, se humaltuu. Okei. I can't find Alex. But you know something you're not telling me. This sounds bad, I promise. You'll be in trouble. Ne kaivaa kyllä. Alex is missing. And I'm out of patience. I know the fucker that did it was here. Wait it out. No mennään nyt hellästi. I'm worried. I'm really worried. Okay. I'll help this time.
Look, you didn't hear this from me. Mm-hmm. But it eavesdropped a conversation last night. Some guy repeating Alex's name. He said Alex was shit-faced. Something like that. Shit-faced. Alex? Must be the club. Thanks, Cocky. Mm-hmm. Tiköpi klubille. By the way, still banned. Hei, enkä oo. Mitähän se on tehnyt? Okei, lähetään sitten. Nyt mennään vissiin klubille. Thanks for the drink and the info. Katsotaan, mennään nyt, ei mennä ihan chapteri kerralla, kun nyt on about 5 minuuttia nauhoitusta. Niin mennään, katsotaan, jos päästään tuohon toiseen sitten vielä. Okei. Okay. Tuo musiikin. Ollaanko me nyt klubilla? Mennään. Alex Walt Ray. Oi, mitä täällä on? Lintuja on ihan hirveesti. Kuka smiley? Oi, oi. Lintuja kyllä paljon, joo. Ja krokotiili. Eikö krokotiilit syö lintuja? Niin. Ainakin jo savukonetta käytetty aika paljon. Mm. Tiedätkö sä jotain? Back already? Mm-hmm. Yeah, takas ollaan. Joo, kidnappattu. Niin. Hmm. Tällä ollaan kovin. Otetaan kyllä kirjoilemaan. Tää on tuon klubi. Aha, tää on tuo korkeus. Katoja. Vähän tämmönen tolleen, että jos... Hei, nyt silleen niitä aurinkolasia päässä. Ei muuten olekaan, mihin on mennyt. Ne ei vissiin tarvitse klubilla. English band. Aha, aa, no mitäs niin, kettuja ne? What the fox say? Siellä on joku papukaija vai joo. Kukko tai no niin. Nyt tuli turkaa. Miten se vaan? Okay, mate, all dance. I dance. Tanssi. Se ei tanssi. Mä painan välillä lyöntiin. Noni. Aa. Nyt se meni, miten ne meni vähän kuin, miten ne sanoi, kun toi meni päälle toi space ja se ei tehnyt sitä. Nyt se tanssi. Repoja. Miten ne sanoi? Sitten. Okei. Okay. Täältä vaan jammaa jätäjänä. Sillä meni vähän ohi tässä, miten niinku, aha, ei ne päästäkään meitä. No niin, nytkö mennään turpasaunaan? Okei, mennään. Oi, tökkäskö se siinä? Ilkeä ketty. No niin. Niin, me nyt mennään. Niin. A little chat. Montakohan näitä on? Acti 1 part 4. Näytäkää sitä silmää. Moi ei. Okei, no puhutaan. Raha. Roy. Oliko tuo nimi Roy vai? En mä tiedä. Ei, mä oon sekoittanut. Hei Roy,
Don't do this. Aww. Why, hey, hey, hey now, chaps. Wrong dog. I'm not Roy. Nee. All right. We didn't come all the way from London for some fat teddy boy to give us the old runaround. Ah. You owe us the money. Get it? Had it. Hard ass. Thanks for the chat, chaps. I'm leaving now. You're not leaving, Roy. I am. Katsotaan. Oh, he's trying to chase the subject. Your wife says you have the money. Look at me. Do I look like I have money? Okay. Stop screwing around. Chaps, my name is Stone. I am not Roy. Trust me. What do you think, fellas? Ah, he looks heavy. Yeah, but boy, Teddy. You're the hard ass guy. Is this the wrong guy? This is the wrong guy. I know he was a rich prick in London. Fucking hell. This isn't Roy, is it? All right. Let's get him something for his eye, lads. Maybe a fucking patch and a parrot. Ah, finally. Okay. Next time, there's no need for the poke, chaps. I know you're bugging, but that was unnecessary. Mm-hmm. Okei. Okay. Vaikuttakohan nämä paljasta nämä eri, että minkä ottaa sen valikon siinä? Niin. Että mitä siellä tapahtuu? Hangover hell. Okei. Okay. Okay. Oh, voi. What a day. Alex, mä en huomannut, missä vaiheessa sille lähti noin silmälasit, tai ne lasit. Mm. Ja nyt ollaan täällä mites taas. Mites nyt? Tehän pitää mennä puhelin. Se oli täällä, se oli täällä. No, ei taskus. Oh, Les, yeah, g'day. I just got kidnapped. What? Was Alex there? No. Look, thanks for the call, but I really need to crash. Did you call Devil yet? Are you alright? Crash. Miten se niinku meinaa crash? Whoa, slow the fuck down, Speedy. Crashet. Let me get some sleep, and then I'll swing by. Eli tää vaan väsyttää. No ennen nukkumaan sitten. Oh, where are you, Chucky? I miss you. Eikö se olekaan se papukaja Chucky? Eikö se oli kokki tai joku erilainen? Eikö kokki ja Chucky? Niin, no, melkein samoja nimiä. No niin, mennään nukkumaan. Tai jos huomenna olisi parempi päivä. Chucky? Ei Chucky vieläkin. Vielä on pimeätä ulkona ihan kuin. Mistä tässä? Musiikki. Taisko pitää lähteä jo? Jep. Okay, what would Alex do? Mitä Alex tekisi? Keep busy. Right. Pysy kiireisenä. Okay. Time. The sport. Ei tää näytä kyllä kauhean sporttiselta. Vetelee vaan viinuksia ja polttaa tupakkaa, niin no joo. No mitä? Fuck it. Let's roll. Okei. Okay. Okei. Okay. Aha, mikäs? Missäs nyt ollaan? Les, kukahan on Lessi? Tää joku tämmönen, tällä ei varmaan pysty juoksemaan. Aa, siis keilamesta vai? Vai mikä? Hei, en tiedä. Kuka tälle huus? Toi vissiin. Toi näyttää yksinäistä tuolta. Mikä paikka? Mikä on se joku tommonen? Hey, oh mate, you're right. Tää on joku bilemestä. Siinä on noita paikkoja. Yes. Siis jotain palloja heitellään. Hei, jos petangia pelaa. Niin, jotain sellaista. Let's start bombs, Alex. Yeah, Alex. Look, I don't know what happened to Alex. And I got poked in the eye by some bloody bombs. Bombs? Really? Bombs. Tell me more. Okay. Yeah, look, so I got a call, right, saying I'll never see Alex again. He didn't tell me much, but he trashed my flat. Tulee musiikkia kuvalla. The necklace was on the floor. Alex would never take it off. Oh. Ei ikinä ottais pois. Was it the bomb? No, it wasn't a pom on the phone. Foxes, it was just a big misunderstanding. They thought I owed them money. Luulen, että rahaa nyt ei ole edes, se oli väärä tyyppi, niin... Okei, mikäs teoria? Kerro. Is it about Alex? Gotta be the government. I heard they have drones now. We're not selling our environment. They're spying. What if one of their drones stole Alex? Mm-hmm. Paranoid. What? Hey, you are a paranoid. Hey, step here. Yeah, right, eh? So what now? Find Alex, of course. I'm gonna find out what happened, drones or otherwise. I'm surprised you're doing so good. If I lost Samantha, I'd be a wreck. Look, Chucky, it's my everything, mate.
Sorry, I didn't mean to cause anything. You should call Devil. It's getting rough for you. Kuhan tää Devil oikein on. Mate, look. I'm gonna smash this. Tell your Sheila to settle. Alright, watch yourself, okay? Okay, yes, please. Yeah, it is. And you know okay. What? I'm fucking surfing this. Oof, yes, Oi, Stone! Shut up and get over here. You're under arrest. Bring him in, guys. Under arrest. Siis pyrätetäänkö tähän? Okei. Nyt meni End of Act 1. Okei. Tää varmaan kuunnella tässä. Okei. No periaatteessa nyt on mennyt about 15 minuuttia. Voi lopetella tähän, että tämä on Act 1 loppu. Katsotaan, mitä tapahtuu Act 2. Päästäkö me näkee Alexia? Nyt tuli paljon. Tuli kidnappausta, väärätäjiä. Tuli uhoamaan, tökki silmää. Katsotaan, mitä tulee seuraavaa. Mut joo. Tämä jakso alkoi olla nyt tässä. Jos tykkäsit, pistäkää sitä peukkuu, heittäkää kommentteja, ootteko itse pelannut tätä ja meinaatteko pelata ja lataa tämän peliä. Kaikki nuo tiedot löytyy alhaalta, niin kuin aikaisemmassakin jaksossa sanottiin. Ja katsotaan, mitä tuo seuraava akti tullessaan. Se tulee sitten jossain vaiheessa, jos olisi sanonut vielä mikä päivä, mutta se tulee sitten seuraavassa jaksossa. Mun nimi on Mussu ja tässä mun vieressä on Mifeli. Ja tää on Stone-pelisarjaa ja mennään ensiksi parissa sosiaalisesti. Moi moi! Moikka!